Joo, hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolestani ja tässä on ollut erinomaisia alustuksia aiheeseen. Ja tosiaan tämän minun puheenvuoron näkökulmana on nuoret ja sosiaaliturvan uudistaminen ja tämän asian tärkeyteen ja monikulmaisuuteen nähden, niin aikaa ei ole kovin paljon nuorissa kun on tulevaisuus. Ja näen asian kyllä nyt niin, että tämän sosiaaliturvan uudistamisen tavoitteena tulee olla myös saada parempi koppi syrjäytymisvaarassa olevista nuorista. Joo, eli nuorten näkökulmaa asiaan, niin nuoruus on merkittävä siirtymävaihe elämässä lapsuudesta aikuisuuteen, opintoihin ja työelämään. Ja nuoruutta voisi kuvata niinkin, että nuoruus on kuin tien risteys, josta haarautuu monia uusia teitä. Jollekin niistä on lähdettävä, jotta pääsisi eteenpäin, mutta mille? Ja usein se polku kyllä löytyy ja nuoret sen oman tiensä sinne työelämään löytää, ehkä joskus vähän sivupolulla käyden. Eli valtaosa nuorista jatkaa peruskoulun päättymisen jälkeen toisen asteen opintoihin, mutta valitettavasti osa nuorista jää kuitenkin jo hyvin varhain syrjään jatko-opinnoista ja työelämästä. Opinnot saattavat keskeytyä ja osalla nuorista on terveyteen ja opiskelu- ja työkykyyn liittyviä ongelmia. Ja voisi vielä tähän sanoa, että nuoruutta on kutsuttu usein myös ihmisen toiseksi mahdollisuudeksi, eli ikävaiheeksi, jossa nuori voi vielä työstää ja kehittää kaikkea sitä, mikä aiemmissa kehitysvaiheissa ja lapsuudessa mahdollisesti on jäänyt kesken. Eli jos tämä toinen mahdollisuus menetetään, niin kolmatta ei ehkä välttämättä samaan tapaan enää tule. Ja tähän voisi vielä nyt tuoda esille, että on erittäin hienoa, miten Kelassa on kehitetty ja kehitetään nuorille suunnattuja kuntoutuspalveluita ja toimintamalleja syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Ja tästä esimerkkinä NEET-nuorten kuntoutuksen kehittämisen projekti ja kesäkuun alusta alkanut Nuotti-valmennus. Joo. No, nuorten toimeentuloa turvaavat useat eri etuudet, joiden taso- ja määräytymisperusteet poikkeavat toisistaan. Ja kuten näissä aiemmissa puheenvuoroissa on tullut jo esille, niin asumisen tukeminen asumistuen ja toimeentulotuen kautta edelleen monimutkaistaa tätä järjestelmää. No, tässä on nyt sitten kuvio Kelan toimeentuloturvaa saavien alle 30-vuotiaiden nuorten toimeentuloturvaetuuksien saamisesta, eli osuudesta näissä eri ikäryhmissä. Antti Velahti tämän on tehnyt. Kiitoksia Antille. Ja tästä nyt saa mun mielestä ihan hyvän kokonaiskuvan siitä, että mikä etuus on missäkin ikäryhmässä sitten merkittävää. Ja voisi nyt sanoa, että tuonne 3 tai 27 ikävuoteen saakka, niin toki tämä opintotuki on se merkittävin toimeentuloturvaetuus näillä nuorilla. No, sitten nähdään, että työttömyysturva, niin ikään sitä saadaan näissä ikäryhmissä paljon. Ja sitten on tämä toimeentulotuen saaminen, mikä on myös nuorilla sitten yleistä. No, sairauspäivärahaa saadaan näissä ikäryhmissä vähemmän, että sitten tietysti kun mennään lähelle 30, niin tämänkin etuuden sitten osuudet alkaa kasvaa ja saaminen yleistyy. Ja nämä kuntoutusrahat, tuolla näkyy nyt tuossa 18 ikävuoden kohdalla, että kuntoutusrahaa saadaan nyt sitten aika tai suhteessa näihin vähän vanhempiin ikäryhmiin niin useammin, ja se selittyy varmasti tällä nuoren kuntoutusrahan saamisella, jota siis, mikä on ensisijainen etuus näille alle 20-vuotiaille nuorille työkyvyttömyyseläkkeeseen nähden. No, vaikka sitten eläkettä, mikä näkyy äskeisessä kuviossa, niin eläkettä, jos suhteuttaa näihin muihin toimeentuloturvaetuuksiin, niin saadaan aika vähän. Niin se, mikä on huolestuttavaa, on se, että alle 25-vuotiailla niin nämä työkyvyttömyyseläkkeet yleistyy koko ajan, mikä poikkeaa, siis tämä kehitys poikkeaa muusta työikäisestä väestöstä. Ja tässä kuviossa on nyt sitten nämä eri sairausperusteiset toimeentuloturvaetuudet ja näkyy se kehitys, mitä on tapahtunut 20 vuoden aikana. Ja siinä nyt nähdään, että kun muun muassa nuoren kuntoutusrahalaki tuli vuonna 1999 voimaan, niin se tipautti hetkellisesti näitä työkyvyttömyyseläkettä saavien nuorten osuutta,
mutta tämän jälkeen yhtä aikaa sekä nämä nuoren kuntoutusrahaa saavien osuudet että työkyvyttömyyseläkettä saavien osuudet kasvaa. Ja tämä kasvu näissä sairausperusteisissa etuuksissa näkyy myös meidän vammaistuissa, eli yhä useampi alle 16-vuotias nuoria lapsia, yli 16 tai 16 vuotta täyttänyt nuori, niin saa yhä useammin vammaistukea mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöiden perusteella. Että tässä nyt tätä yleiskuvaa näistä toimeentuloturvaetuuksien saamisesta nuorilla. No sitten ihan lyhyesti tähän aika paljon esilläkin olevaan NEET-kysymykseen, niin tämä NEET-aste Suomessa on korkeampi kuin muissa Pohjoismaissa. Se näkyy tässä vasemmalla olevassa kuviossa, että tässä on nyt vertailumaina Norja, Ruotsi, Tanska ja Islanti. Toki nyt nähdään vähän positiivista kehitystä, että nämä NEET-asteet Suomessakin olisi kääntynyt vähän laskuun. Ja MES-säätiön laskelmien mukaan Suomessa on noin 66 000 syrjäytynyttä nuorta. Ja se, mikä tulee ottaa tässä nyt huomioon tässä keskustelussa, on se, että tämä NEET-nuoret ei ole mikään yhtenäinen tai homogeeninen ryhmä, vaan kuulumiselle tähän NEET-ryhmään, niin siihen liittyy monia erilaisia syitä ja elämäntilanteita. Ja ne kestot vaihtelee näillä nuorilla, jolloin voidaan katsoa, että kuulutaan sitten tähän NEET-ryhmään. Ja Eurofoundin raportin mukaan niin verrattuna muihin maihin, niin Suomessa sille, että kuuluu tähän NEET-ryhmään, niin on yleisempää, että siellä taustalla on sitten joku sairaus tai vamma. No näissä aiemmissa puheenvuoroissa on näitä malleja nyt sitten vähän siis esitelty ja puhuttu näistä eroista ja yhtäläisyyksistäkin, ja tähän kuvaan nyt sitten dian, niin toin näitä erilaisia malleja ja näitä eri symboleita, mitkä nyt sitten kuvaa näitä ehkä arvovalintoja ja piirteitä, mutta yhtä lailla tai yhtä kaikki, niin kaikkien näiden mallien tavoitteena on kannustavampi ja selkeämpi sosiaaliturva. Mutta tosiaan tähän liittyy näitä painotuseroja, eli tuleeko sosiaaliturvan tai toimeentuloturvan olla vastikkeellista vai vastikkeetonta, universaalia vai syyperusteista, yksilö- vai perhekohtaista. No nyt sitten tähän on laitettu näitä, siis valitsin tähän nyt kolme mallia näiden nuorten näkökulmasta, että voi pohtia, että mitä eroja ja yhtäläisyyksiä sitten nuorten kannalta näissä voidaan havaita. Eli tässä on nyt sitten tämä vihreiden perustulo, SDP:n yleisturva ja sitten kokoomuksen yleistuki. No nyt sitten näiden nuoren näkökulmasta, niin täytyy nyt todeta tämän perustulon kohdalla, että siellä on auki tämä kysymys, että olisiko alle 25-vuotias nuori oikeutettu perustuloon vain tai mikäli opiskelee tai käy töissä. Että se on iso kysymys tämän kannustavuudenkin kannalta. Ja sitten ulkopuolella tässä mallissa on eläkeläiset, mutta itse jäin pohtimaan suhdetta näihin kuntoutusetuuksiin ja muun muassa kuntoutusrahaa ja nuoren kuntoutusrahaa, joka on takuueläkkeen tasolla. No sitten tämän vastikkeellisuuden näkökulmasta, siis tähän perustulohan on vastikkeeton, ja SDP:n esittämässä yleisturvamalli, niin siis on kolmeportainen ja vastikkeellinen malli, tosin ei yhtä vahvasti kuin tämä kokoomuksen yleistukimalli. Ja se, mikä nyt nuorten kannalta on toki tässä huomionarvoista, niin mennään vähän jo tähän syyperusteiseen asiaan, niin tähän olisi oikeutettu ja myös tähän yleistason nämä opiskelijat ja sitten osatyökykyiset nuoret. Ja tässä mallissa nyt ehkä korostuu tämmöinen palkitseminenkin tässä SDP:n esittämässä mallissa. No sitten tähän yleistukimalliin, niin siinä korostuu vahva vastikkeellisuus ja velvollisuus tähän aktiivisuuteen, eli tämän saaminen edellyttää aktiivista työnhakua tai osallistumista työllistymistä edistäviin palveluihin, ja laiminlyönnistä sitten sanktioidaan. Ja tässä mallissa nyt sitten ulkopuolelle jäisi iso osa nuorista, eli nämä opiskelijat, ja ehkä vertailun näkökulmasta on haasteellista, että ei ole, en ole ainakaan huomannut, että olisi esitetty tämän yleistuen määrää, että mikä se sitten olisi.
No sitten, kuten tässä on todettu, niin tämä perustulo on universaali, maksetaan kaikille. Ja tässä mietityttää nyt ehkä sitten nuorten ja osatyökykyisten nuorten näkökulmasta se, että voisiko tähän sisältyä riski jäädä sitten universaalin kaikille maksettavan matalan perustulon saajaksi, koska näillä osatyökykyisillä nuorilla on erittäin vaikea päästä edes osittain sinne työelämään ansiotulojen piiriin tai osa-aikatyöhönkään. Ja sitten tässä yleisturvamallissa nyt näiden osatyökykyisten näkökulmasta tosiaan hyvä asia on se, että tähän yleistasoon on oikeutettuja nämä osatyökykyiset nuoret, joka on siis siellä takuueläkkeen tasolla. Ja sitten on tämä aktiivitaso, joka voitaisiin määrittää pysyväksi vammaisuuden ja vajaatyökykyisen perusteella. Mutta että sitten huomasin siellä lauseen heidän ohjelmassaan tai papereissaan, että osa opiskelijoiden yleistasosta voidaan kattaa lainalla. Että laitoin nyt kysymysmerkillä sen tähän, että se on toki aika iso periaatteellinenkin kysymys. No sitten tässä kokoomuksen mallissa, niin tosiaan se on vastikkeellinen ja vahvasti syyperusteinen. Ja yleistuen saajina olisi terveitä ja työkykyisiä työttömiä työnhakijoita. Ja sitten on esitetty näin, että vaikeammin työllistyville, kuten pitkäaikaistyöttömille tai osatyökykyisille, oli sitten osallistumistulo tämän yleistuen sijaan. Ja jos olen oikein ymmärtänyt, niin se saattaisi olla sitten matalampi kuin tämä yleistuen taso. Ja tässä osallistumistulossa niin tämän tuen saamisen ehtona olevat velvoitteet olisivat erilaiset kuin yleistuessa ja määräytyisivät yksilöllisesti. No sitten tähän ehkä kolmanteen arvovalintaan, että onko nämä yksilökeskeisiä vai perhekeskeisiä, niin yleispiirteitä voi sanoa, että nämä kaikki kolme mallia, perustulo, yleisturva ja yleistuki, niin on yksilökohtaisia. Esimerkiksi tässä nyt on vähän sitten pieniä painotuseroja, että tässä yleisturvamallissa niin takuutaso olisi riippuvainen perheen tuloista, mutta pääpiirteittäin niin yksilökohtaisia. Ja tein tähän loppuun nyt tällaisen ehkä vähän yksinkertaistavan ja tiivistävän kuvan, mikä nyt sitten kertoo meille yleispiirteittäin näitä eroja, mitä voidaan nyt sitten näissä eri malleissa ajatella sitten olevan. Eli tosiaan tämä perustulomalli on vastikkeeton, sitä maksetaan kaikille, on universaali. Ja sitten tässä SDP-mallissa on tätä vastikkeellisuutta, pyritään siihen aktiivisuuteen ja työntekoon, mutta sitä on vähemmän kuin tässä yleistukimallissa. Ja tämä kokoomuksen esittämä malli on ihan selkeästi kyllä runsain, että jos näitä nyt kuvaisi vähän tämmöisenä, että on kottikärrymalli, vastikkeeton, ja sitten meillä on tämmöinen vahvasti ehkä porkkanamalli, saattaa olla ehkä kalliskin malli, tämmöinen vähän Porsche-malli. Ja sitten meillä on tämä kokoomuksen malli, mihin selvästi sitten sisältyy enemmän tätä vastikkeellisuutta ja sitten myös sanktiota, jos niitä velvoitteita ei täytä. Mutta tämmöinen kuva asiasta. Kiitos. No niin.